Mä oon ollut vähän, mä oon ollut vähän surullinen. Oon ollut, kun aina kaikki ei ymmärrä mua, niin ne sanoo, että ei mä ymmärrä sua. Se on mulle vaikea paikka. Miksei, ku, niin mutta toisaalta, kun en mäkään ymmärrä mua, niin mä en tiedä, että kuka mua ymmärtäisi. Jos mä ymmärtäisin mua, niin ymmärtäisikö sä sua? Mutta jos sä ymmärtäisit vaan sua, niin sitten mites mun kävis? Kuka mua silloin ymmärtäisi? Olisis mä taas niin kuin ihan yksin? Vai, ymmärtäisitkö sä sittenkin mua, vaikka et sä ymmärrä mua? Jos mä ymmärtäisin sua, niin sit se olisi vähän niin kuin selkeämpi juttu. Joo. Hui. On tässä on kuule nyt pohtimista. Mutta sano mulle, jos sä ymmärrät mua, niin mä voisin sitten vaikka sanoa, että mä ymmärrän sua, niin kaikki olisi niin kuin taas hyvin. Eiks mä oon fiksu? Tai niin, sitten sinne päin. Hei vaan taas. Nähdään. Nähdään.